seurata IPK tekemistä ja menestyksen kärjessä koko ajan. Ja etelän mediat vaan siellä pui, että nouseeko Jokerit liikkeelle ja näin edes poispäin. Tuliko sinne koskaan mieleen semmoinen ajatus, että tässä kuitenkin Ylä-Savolasta voimaa näytetään, että maailma kääntyisi semmoiselle tolalle, että joskus vaikka IPK olisikin ihan tuolla ylimmällä sarjatasolla? No totta kai siinä kaikenlaisia ajatuksia pyörii, mutta kyllähän me keskityttiin vaan siihen omaan tekemiseen ja totta kai meidän kirjoittelee ja seurasi ehkä vähän noita suurempia paikkakuntia, mutta kyllä me hieno työ tehtiin siihen ja lyöttiin aika paljon kapuloita rattaisiin ja näytettiin, että täältä vähän pienemmästäkin paikkakunnalta voidaan ponnistaa. Ja loistava kausihan se oli kaiken. Hei, eiköhän anneta vielä oikein rajut aplodit Mestis-voitolle. Niitä juhlittiin ralkkaasti, mutta siihen ei tule jäädä makaamaan. Katsotaan eteenpäin ja tuossa lähdetään seuraavaan kauteen. Ja nyt sitten varmaan IPK:takin katsotaan pikkusen vähän niin kuin eri lailla kulumaan alta kuin tässä aikaisemmin. Minkälaisella osastolla lähet? Minkälainen rivistö sulla löytyy nyt tuohon seuraavaan kautta? Siellä on varmaan kokemusta ja nuorta talenttia sekaisin. Mitkä on odotukset? No joo, kyllä odotukset on hyvät. Totta kai mietitään meidän 8-vuotista mestishistoriata, niin meillä kaiken kaikkiaan on ollut joka vuosi hyvä vetovoima, niin kuin tänne Ylä-Savoon yleensäkin on hyvä vetovoima. Ja tuo viime kausi tietysti lisäsi varmaan sitä kiinnostavuutta vielä aavistuksen lisää. Mutta joukkueen rakentamisesta se on tuossa alkukesän aikaa onnistunut todella hyvin ja meidän valmennustiimi, joka samalla tavalla muuttui siitä, niin kaikki on niin siinä mielessä todella hyvin ja ollaan luottavaisia. Jos siihen viime vuoden joukkueeseen sen verran, että toki sitten meidän valmennustuomaisen Marko Veke ja maalivahtivalmentaja Rissanen siirtyi liigaan ja meidän joukkueesta 7 pelaajaa teki liigasopimuksen. Jenkkivahvistus Austin Alser meni Slovakiaan, että aika lailla pojat lähti niin pääsarjoihin ja heidän tilalle on sitten hankittu nuorta todella potentiaalista korvaajata. Kyllä meillä niin siinä mielessä todella hyvältä näyttää ja Pohjois-Karjalasta verta saatiin tuohon valmennukseen. Karjalaisen Simo tuli otti päävastuun siitä ja kyllä kaikki näyttää niin siinä mielessä hyvin olla luottavaisia, mutta tiedetään tietysti, että tämä on aina yksi vuosi on tietty tarina joukkueen kesken ja me lähdetään niin silleen puhtaalta pöydältä nollatilanteesta, mutta sitä me lähdetään rakentamaan, että kyllä näitä juhlia voi vettää pulmissa. Kyllä, ehdottomasti näin, että ei ainakaan tässä vaiheessa vielä sillä porukalla heikota lähtee menemään, mutta tuossa ihan tämmöistä ajankohtaista asiaa on medioista tuossa lukaistu, että halli on remontissa ja ei ihan ole aikataulut pitänyt, että jouduttu tekemään vähän kunniakierrosta tuolta Toivolan tuplajäitten kautta. No joo, se on ensinnäkin hieno asia, että saadaan pikkasen päivitystä meidän Kankaan monttuun ja tietysti tuli vähän takaiskuja tuossa jäävalmistumisen kanssa, mutta niitä kuuluu tähän lajiin, että aina tulee pikkusen vastoinkäymisiä ja pikkusen iskuja, että otetaan se niinku, mä uskon, että se vaan vahvistaa meille, että se joukkue otti todella hyvin vastaan. Tietysti siinä mielessä harmi, että nyt siirrytään ensi viikon Kuopioon tuplajäälle reenaamaan, mutta hyvä kannattaa odottaa siellä, niin kyllä me aika lailla kohtuu hyvin ollaan kuitenkin aikataulussa, että sieltä se kaikki valmistuu. Kyllä, ja varmaan jos tämmöistä reissutreenausta harrastetaan, niin otetaan se nyt heti tähän kauan alkuun ja siirrytään sitten loppukaavaksi tuonne omaan halliin. Tässä vaiheessa ei muuta kuin kovasti energiaa tulevaan kautta ja kyseessähän on siis ihan koko meidän Ylä-Savon oma IPK ja mä luulen, että tästä porukasta löytyy kannatus ja tuki tuohon seuraavaan kauteen. Ja minä luulen, että sulla on varmasti peleihin tulemiseen se perinteinen vinkki. No joo, tähän loppuun ensinnäkin hienosti on porukkaa tässä Lohenkatun päivällä ja tuossa joku taisi mainitakin, että siirretään tää porukka tuonne Kankaan monttuun.
nautitaan ensinnäkin tästä hienosta päivästä ja tapahtumasta. Ja tosiaan Kankaan Montussa räjähtää taas 12.9. Siellä on finaali uusinta IPK Ketterä, hieno mediatapahtuma tulossa ja sitä ennen muutama harjoituspeli pelataan tuossa ja me ollaan siirretty harjoituspelit tuohon lähialueelle Lapinlahdella 14. päivä 8. ja Kiuruvedellä pelataan sitten viimeinen päivä ennen sitä varsinaista avausta. Että ei muuta kuin hienoa päivää kaikille ja Kankaan Montussa tavataan sitten syksystä lähtien, että siellä pidetään lippu korkealla. Kyllä, ja eikö me sovita sillä tavalla, että lähdetään kannustamaan ja tehdään niin, että Ketterä kankeeksi. Kankaalla, näin se tavataan. Kiitoksia Jarmo Ylisipuolelle ja ei muuta kuin IPKlle. Tsemppiä tuohon kauteen. Ja että ei vaan pelkästään liikunnasta.